questa festa qui. Io ho visto vietta, prova la buona con questa stazione che mi mette di disco di sicurezza. Ma sono anche io visto la mia scansa, la scheria sto più quelli di Poma con questa stazione che mi mette di cuore da in Valenza. Ma niente, io ho visto puolesta, io ho visto tärkeä te osa, joka jaksanut kaikki nämä vuodet ja vuosisadat sinitellä yhdessä emme yliopistonsa kanssa. Yliopistohan ei ole ilman kirjastoa. Ja pitkään nykyinen kansalliskirjasto toimii yliopiston kirjastona. Kansalliskirjasto on Suomen suurin ja vanhin tieteellinen kirjasto, jolle on myös annettu tehtäväksi vastata kansallisesta julkaisuperinnöstä, eli kuten tiedämme, toimia Suomen kansalliskirjastona. Ja olikin loogista, että nimi vaihtui kansalliskirjastoksi vuonna 2006, samalla kun kirjaston toimialaa laajennettiin. Kirjaston muuntuminen kansalliskirjastoksi ei kuitenkaan katkaissut kirjaston siteitä emoyliopistoonsa Helsingin yliopistoon. Kansalliskirjasto on edelleen yksi Helsingin yliopiston suurimmista erillislaitoksista. Ja uskon, että tämä yhteiselo, kansalliskirjaston säilyminen ison ja turvallisen Helsingin yliopiston osana on molemmille hyödyllinen ratkaisu. Olkoonkin, että turvallinen yliopistollinen emolaiva juuri nyt keinuu aika lailla kovin tiedevihamielisten julkisten tuulien viemänä. Just nu känns det därför speciellt bra att ha en långvarig och fast tradition och ett gediget fundament som skapats av århundradens arbete att bygga på. Då man frågar mig hur universitetet ska klara den nuvarande klappjakten, brukar jag säga att ett universitet som överlevde stora ofreden nog kan klara också dagens läge. Och det gäller också Nationalbiblioteket. Ett bibliotek som snabbt förmådde resa sig efter den nästan totala katastrof som brand innebar har goda förutsättningar för att klara både dagens och morgondagens utmaning. 375 vuoden historia tarjoaa upean perspektiivin yhteiskuntamme kehitykseen. Helsingin yliopiston kirjasto kautta kansalliskirjasto esiintyy vahvana toimijana sekä menneisyyden että nykyisyyden ja tulevaisuuden näkökulmasta katsottuna. Kirjaston kautta menneisyys pysyy elävänä osana nykyisyyttä. Satojen vuosien inhimillinen ajattelu pysyy nykyihmisen tavoitettavana. Juuri siksi yliopistoa ei voida ajatella ilman kirjastoa. Tiede on prosessi, jossa uudet ajatukset rakentuvat aiempien varaan. Kansalliskirjasto yliopiston kirjastona on vuosisatojen aikana palvellut yliopiston tutkimusta ja opetusta ja omalta osaltaan keskeisellä tavalla myötävaikuttanut siihen, että yliopistomme tänään kuuluu maailman 100 parhaan joukkoon ja liikkuu Euroopan yliopistojen absoluuttisen kärjen joukossa. Kansalliskirjaston tehtävä toki ei rajoitu tähän. Kirjasto palvelee samalla tavalla koko yhteiskuntaamme, tuo menneisyyden kaikki käytettäväksi. Kirjaston lähes kattava kokoelma Suomessa julkaistua ja muuta Suomeen liittyvää kirjallisuutta Fennica-kokoelma on aarre jokaiselle käyttäjälle. Slaavilainen kirjasto on maailmankuulu ja tuo tutkijoita ja harrastajia koko maailmasta Helsinkiin. Kansalliskirjaston mittava käsikirjoituskokoelma täydentää loistavalla tavalla kirjaston roolia menneisyyden luovuuden säilyttäjänä. Kirjaston kokoelmiin kuuluu yli 3 miljoonaa kirjaa ja kausijulkaisua. Mutta syytä tähdentää, että kansalliskirjasto ei ole vain menneisyyttä katsova muistiorganisaatio. Se elää vahvasti nykypäivään. Vuodesta 2006
vakuusnäyttien kansalliskirjasto kerää suomalaisia verkkosivustoja verkkoarkistoonsa, joka jo sekin sisältää yli 700 miljoonaa tiedostoa. Kirjasto huolehtii kansallisena palveluorganisaationa esimerkiksi kansallisista elektronisista kirjastosta Fidelimistä ja vuonna 90 perustetusta Mikkelin digitointi- ja konservointikeskuksesta on luotu kansallinen digitointikeskus. Moni meistä on ilolla tutustunut esimerkiksi keskuksen tuottamaan suomalaisia sanomalehtiä sisältävään historialliseen sanomalehtikirjastoon. Nationalbiblioteket är med andra ord en viktigare aktör i uppbyggnaden av det nya digitala samhället. Man kan med fog säga att biblioteket på det här området i många avseenden är föregångare som bygger infrastrukturen också för andra aktörer. I det digihopp som vår sittande regering på goda grunder vill att samhället ska ta har Nationalbiblioteket redan gjort sitt avstamp. Olemalla vahva digitaalisen yhteiskunnan toimija, kansalliskirjasto viitoittaa tietä myös tulevaisuuteen. Digitalisaatio muuttaa yhteiskuntaa syvällisesti ja se vaikuttaa myös vahvasti kansalliskirjaston vähisimpään viiteryhmään yliopistolaitokseen. Tiedämme, että kansainvälinen yliopistopolitiikkaa käsittelevä kirjallisuus on täynnä analyysejä, joiden mukaan yliopistot ovat seuraavia digitaalisen vallankumouksen uhreja. Amerikkalaisten huippuyliopistojen avoimet verkkokurssit veisivät pohjan kotimaiselta yliopistolaitokselta. Näkemys on varmasti turhan pessimistinen. Suomen yliopistolaitos on 375 vuoden historiansa aikana joutunut sopeutumaan monenlaisiin teknologisiin, pedagogisiin, yhteiskunnallisiin ja poliittisiin muutoksiin. Digitaalinenkaan vallankumous ei pysty tuomaan tai marginalisoimaan luovaa ja joustavaa yliopistolaitosta. Mutta vaikka yliopistot eivät kaadu, ne muuttuvat ja uskon, että vielä syvällisellä tavalla. Me tiedämme melko varmasti, että yliopistot ehkä jo 10 vuoden kuluttua ovat radikaalisti erilaisia kuin tänään, mutta emme tiedä varmasti miten. Meille tulee jo uusi opiskelijasukupolvi, jolle ajan ja paikan käsitteillä on eri merkitys ja ovat vähemmän tärkeitä kuin aiemmille sukupolville. Tietoa on aina saatavilla tai ainakin tiedoksi mahdollisesti tulkittavaa informaatiota on aina saatavilla lähes kaikesta ja missä vain. Yliopistojen on kyettävä osoittamaan, että opiskelija saa lisäarvoa sitoutumisesta fyysisessä maailmassa toimimaan yliopistoon, jotta yliopistoon ylipäänsä kannattaa tulla. Digitalisaatio synnyttää siis runsaasti haasteita opetukseen. Tutkimuksen puolella haasteet ovat yhtä ajankohtaiset ja ehkä vieläkin mittavammat. Avoin tiede ja big data ovat usein kuultuja iskusanoja. Nekin myötävät vaikuttavat siihen, että yliopistolaitos on varsin erilainen kuin Helsingin yliopisto juhli aikana 400-vuotispäiväänsä. Mutta olen varma, että pystymme vastaamaan. Ja näitä vastauksia etsittäessä kansalliskirjasto on eturintamassa. Sille digitalisaatio on jo nyt arkipäivän asia. Kansalliskirjasto osaa onnistuneesti yhdistää 375 vuoden traditiot ja 375 vuoden kokemukset nykypäivän vaatimuksiin ja tulevaisuuden ennakointi. Kirjaston emoyhteisön Helsingin yliopiston puolesta toivotan kansalliskirjastolle menestystä tulevienkin